Jipon päävalmentaja Jarmo Korhonen, huomenna keskuskentälle saapuu sarja 2 PK35 Vantaalta. Millainen ottelu on luvassa? Tulee varmasti olemaan kesän kovin ottelu ja varsinkin meidän kotikentällä niin toivotaan runsaasti yleisöä, koska nyt niin pelataan kovaa futista huomenna. Millainen joukkue vantaalaisporukka sitten on? Äärettömän hyvin organisoitu, erittäin kurialainen ja hyvin yhtenäinen joukkue. Että haaste on iso, mutta se sopii meille kyllä, että me saatiin sopivasti itseluottamusta edellisen viikonlopun Viikinkin voitosta ja nähtiin, että nämä isotkin joukkueet on voitettavissa ja huomenna on nyt tarkoitus iskeä. Miltä näyttää lauantain osalta Jipon kokoonpano? Ilmeisesti siellä ja pieniä vaivoja on. Aina on pieniä vammoja ja siinä on muutama 2-3 kysymysmerkkiä, että pystyykö pelaamaan, mutta tähän asti on aina saatu 11 miestä aloittamaan ja varmaan saadaan huomennakin. Edellisellä kerralla kohtasitte tosiaan kevätkierroksella ja tuolloin peli päättyi vastustajalle 1-0. Miten nämä lukemat käännetään sitten toisenlaiseksi? No tietenkin nyt on ihan eriluontoinen ottelu kuin silloin keväällä. Et silloin oltiin kirjaimellisesti kakit housussa, kun meillä oli vatsatauti joukkuessa ja nippanappa saatiin joukkue kasaan ja otettiin muutama junioria mukaan. Mut toivotaan, että huomenna ei ole vastaava tilanne, että päästään haastamaan kohtuu terveellä joukkueella. Kysytään vielä lopuksi, että mihin huominen ottelu sitten ratkeaa? Kumpi joukkue on riittävän nöyrä, että jaksaa odottaa se oma hetkensä.